Boardman-alumnit koostuu omistajuus- ja hallitustyöskentelyvalmennuksen käyneistä päätöksentekijöistä ja yrittäjistä. Ryhmä jakaa oppeja ja uudistuu ajankohtaisten teematilaisuuksien ja vahvan verkostoitumisen ympärillä. Alustajina toimivat alojensa huippuasiantuntijat ja kokeneet päättäjät, ja teemat vaihtelevat omistajaosaamisen hiomisesta koko päätöksentekoketjun murrokseen. Jäsenenä pääset verkottumaan laajemmin muiden hallitustyöskentelyvalmennuksen käyneiden kanssa ja pysyt kartalla ajankohtaisista aiheista. Lisätietoja aiheesta ja ilmoittautumaan mukaan pääset osoitteesta boardman.fi.